No niin, pojat kertoo nyt ihan rohkeasti, mitkä on fiilikset. Varmaan näkyy. No aloitapa vielä, Jussi, fiiliksistä. Fiiliksistä? Nopeasti, siinä on vähän maa. Ai jaa, no fiilikset on sitä, että vittu, nyt aletaan niinku ryppäämään tässä näin ja en tässä mitään. Puhutaan näistä. Juua näitä. Keikka oli ihan paska niinku aina ennenkin. Mun mielestä se viime. Paska. Joo, keikka oli paska. Tää bändi toimii paremmin silloin, kun bändi ei edes ollut. Joo, mä oon samaa mieltä. Niin biisit kuulostaa No, Kimi. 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 Siinä on Kimin mieli. Keikka oli, ei mitään. Persona. Se on sinun vuoro. Joo. Se on vähän niinku Ollaan vähän paras bändi, mutta tää on vaan huono keikka. Hyvä. Mitäs paskaa tulet siitä taas? Sitten vielä tuuletuksia on huono bändi ja paska keikka. Vitun mä oon huuto päällä. N-Y-T. Vitummoin huuto. Go girls! Give me a P. No joo. Give me a... Noin, se on siis ihan rehellisesti saatu niinkun... Siis yleisöhän oli ihan paska. No olihan se hyvä. Paitsi- Keskiviikko hei samalla. Niin, yleisö oli ihan paska. On keskiviikko, me ollaan soittamassa vittu, niin... Mut pitänyt olla jotain 1000 ihmistä. Ois pitänyt olla joku toinen soittamassa. Vittu, jos yleisö on tainnut tulla paikalle, niin sovitaan ensi kerralla, että ei myökään tulla. Vittu niin justiinsa. Kato, Jimos vaan sanoo asiaa kerran Hei, elämässä. keskiviikko hei. Once in the lifetime. Tosi En enää hyvä saanut oli. sanaakaan järkevää vittu. Kuhan nyt Monet tuolla terassi meni kiinni. Terse. terassi menee vasta 2. Ah jaa. Ihan Niin paskaa, Monet mutta terassi sä oot meni pitänyt kiinni. laittaa yhdeltä tosta. Sekään voi olla syy sit siihen, että miksi hän on sen verran kuitenkin porukka. Nyt kun se olisi Siellä oli. Se voi olla syy siihen, miksi se on niin vitu. Vittu! Veikkaa mies! Muuttei pillusta. Sinä oot ihan paska jätkä. Ja se jakaa. Älä rock siutu, kun puhutaan pillusta. Sillä on tapana, joko se vetää hiljaiseksi tai sitten se suuttuu. Suhtautuu. Ei älä Anna! Anna hei! Mä en oo ottanut yhtään siitä. Se hei, turha. jumalauta. No vittu, en miekään. En vieläkään. Vittu vieläkään. Kimi saa turha. Kenen tää nyt on? Se on mun. Mä oon hörpyn ottaa saa. Mä en oo vaan saanut siitä rahoja, mutta ei se mitään. On sun. Se on toi keikka, se on oikees 6 € sisään, mut mun meni ääni. Niin. Kato siinä. Joo, eiköhän Saikolle kiittää ja lopettaa. Saikotik on kiittänyt ja lopettanut ajat sitten. Kiittänyt jo kuitenkin.